Siirrytään diffisiileen. Tämä on ehkä vähän kevyempi kuin nämä kaksi aikaisempaa, ihan voin etukäteen jo tällainen kertoa. Ja diffisiileseurannan tavoitteenahan on tarjota tosiaan ihan vastaavalla tavalla kuin näissä aikaisemmissa seurantaosioissa niin yhteiset määritelmät ja menetelmät tähän seurantaan, jotta sitten tosiaan voitaisiin vertailla sairaaloita. Ja tosiaan tätä kautta sitten tunnistaa ongelmia, tunnistaa sitten myös vakavia tapauksia, tunnistaa epidemioita ja sitten vähän arvioida tätä sairaala-avosyntysten infektioiden niin kuin osuutta. Koska tässähän on seurannassa kaikki sairaalaan, niin sairaalassa todetut diffisiileinfektiot, eli ne voi olla avoalkuisiakin, että tämä poikkeaa siinä mielessä siitä veriviljelypuolesta. Ja tässä on seurannan alla tosiaan, niin kuin sanottu, niin kaikki akuuttisairaalan osastot ja tosiaan tässä tehdään nämä tapausten etsintä vastaavalla veriviljelypositiivisessa infektiossa laboratoriopohjaisesti, että katsotaan niitä positiivisia löydöksiä. Ja sitten tosiaan tässä määritelmässä niin tosiaan erotellaan sitten tosiaan tämä uusinta infektio vakava ja sitten tämä alkuperä ja tosiaan nämä kerättävät tiedot on tosiaan ihan näitä samoja kuin muissa infektioissa, sairaalahetu, sairaalan tulopäivämäärä, infektiopäivämäärä, osasto, erikoisala ja sitten tosiaan tämä alkuperä ja mikä on ollut sitten mikrobiologinen menetelmä, jolla tämä on todettu ja sitten tosiaan täyttyykö joku näistä vakavan infektion kriteereistä. Ja sitten kerätään tietoja, näitä nimittäjätietoja eri osaston ennen erikoisalojen koodeilla näitä hoitopäivätietoja. Näitä tarvitaan. Ja sitten tosiaan mennään tähän diffisiile-määritelmään. Tässä on tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämä ensimmäinen kriteeri on se, että on ripuliulosteita tai sitten toksinen megakoolon. Ja sitten me tarvitaan tämä mikrobiologinen vahvistus. Ja se voi olla tosiaan tämmöinen toksiinipositiivinen testi, antigeenitesti tai sitokiinimääritys. Ja tässä nyt mun slaidit on vanhat, eli PCR:llä. PCR riittää. Oli se sitten se toksiinigeeni tai muu PCR. Eli ne hyväksytään kanssa sinne vastaan. Tosiaan antigeenitestistä hän on siirretty näihin PCR:iin. Ja se tosiaan sanottu, niin pelkkä viljely ei riitä, että se voi olla toksiaanilta tuottamatonkin, eli se toksiini on siinä se ratkaiseva. Että se pitää osoittaa se toksiini joko antigeenitestillä tai PCR:llä tai tämmöisellä sytotoksiinimäärityksellä, jota nyt harvemmin tehdään. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin toinen kriteeri voi olla sitten tosiaan, että meillä on tosiaan Skopiassa todettu tosiaan tämä pseudomembraaninen koliitti, että se riittää yksin tämmöisessä toksinissa megakoolinossa, jos nähdään tosiaan tämä pseudomembraani. Ja kolmas kriteeri on se, että tosiaan meillä on tämmöinen histopatologinen löydös, joka on tosiaan sitten otettu näytekolonoskopiassa tai leikkauksessa otettu kolektomian pala tai tosiaan ruumiin avauslöydös. Tämmöinen kudosnäyte riittää. Ja tosiaan tämä ripulimääritelmä nyt on tämä, että on yli kolme tai enemmän näitä löysiä ulosteita. Eli tavallaan, että jos meillä on potilas, jolla ei ole ripulia eikä ole toksinista megakoonia, vaan PCR-positiivinen löydös, niin tämä ei ole sitten täytä tätä kriteeriä. Ja niitähän ei pitäisi periaatteessa sellaisesta potilasta niitä näytteitä edes ottaa. Mutta tätähän nyt aina sitten tapahtuu, mutta niin kuin sanottu, niin tämä tosiaan, jos ei ole toksinista megakoonia, niin tosiaan edellyttää ripulia, että pelkkä PCR riitä. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin samoin tämä, että tosiaan, että me oireeton potilas. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin oli se sitten tosiaan viljely tai toksiinipositiivinen, se ei riitä. Sitten nämä on nämä vastasyntyneet. Niillähän voi olla ihan oireettomana tätä diffisiileä. Ja harvemmin niitä näytteitä nyt otetaankaan, eikä tulisi ottaa. Ja sitten tämä, että voi olla muukin syy. Meillä voi olla noroepidemiaa, otetaan näytteitä. Ja sitten tosiaan sieltä löytyy sitä kantajuus. On yllättävän yleistä tosiaan sairaalapotilailla. Että jos muu syy löytyy, niin sitä pelkkää diffisiililöydöstä ei pidä sitten ilmoittaa. Sitten on tämä tosiaan uusina, että meillä on nämä tietyt aikarajat tähän. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä on nyt tämä aikaväli on tämä kaksi kuukautta. Eli tosiaan niin kuin sanottu, niin sitten yhdistetään kahden kuukauden sisään samaksi episodiksi.
Tämä on sillä lailla hankalaa, että kun meillähän voi olla tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä, että meillä voi olla tämän saman infektiorilapsi tai uusi tartunta, mutta että, niin kuin sanottu, niin näähän vaatii tavallaan niin kuin, sitten tyypityksen, me tiedetään, että onko tämä uusi infektio tai toisaan tämä saman uusiminen, mutta että tätä ei käytännössä pystytä erottelemaan, että me nyt vaan käytetään tätä aikaväliä. Sitten tämä vakava tapaus, jota sitten tässä kanssa tiedustellaan, niin jos on difficile vuoksi joutunut tehohoitoon, niin se on vakava tapaus. Ei se, että se on ollut saanut sen tehohoidon aikana, vaan se difficile on johtanut, ollut niin vaikea se infektio, että se on johtanut tehohoitoon, niin silloin on vakava tapaus. Tai sitten jos on jouduttu poistamaan kolonia, tai sitten jos on otettu uudelleen sairaalahoitoon. Ja tämä uudelleen sairaalahoitohan tässä vuosien varrella aiheuttanut pulmia, kun on näitä vanhuksia, että onko se nyt sitten loppujen lopuksi ollut se difficile infektio, sen yleistila on ollut niin vaikea, että on joutunut sairaalaan, että mutta me on kuitenkin pidetty tämä täällä kuviossa vielä niin kuin mukana, mutta tämä on epämääräinen, myönnän sen, ja aiheuttaa varmaan käytännössä pulmia. Ja sitten tämä on hyvä muistaa myös tämä, että jos tosiaan niin kuin sanottu, niin difficile on menehtynyt, niin luonnollisesti se on vakava tapaus. Että tämä on erityyppinen kuoleman keräys kuin siinä verimille positiivisessa. Siinähän me tarkastellaan vain, että onko ne viikon sisään kuollut, kuukauden sisään kuollut. Tämä tarkoittaa sitä, että jos potilas on todella kuollut difficile infektioon, niin se ilmoitetaan vakavana tapauksena se keisi. Se on vähän semmoinen, vähän sillä lailla sekava. Et joskus sitä tapahtuu harvemmin ja toivotaan harvoin. No sitten mennään tähän, oikeastaan voisin tässä pysäyttää, että onko näihin tähän mennessä oleviin määritelmiin liittyviä, jotka difficile seurantaa tekee, niin onko todettu pulmia? Et se on varmaan se, mihin kannattaa siihen nyt tähän PCR-innostus varmaan löytyy, että et tutkitaan oireisia potilaita, sitä kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämä vakava keissi nyt on sitten oma asiansa. Mutta sitten, jos me mietin tätä alkuperää, niin tämä on tosiaan, niin kuin sanottu, niin tässä on nämä aikarajat, tosiaan, niin kuin sanottu, niin tosiaan, että nämä oireet on alkanut, niin kuin sanottu, tämän 7-8 tunnin jälkeen sairaalan sisäänotosta. Mutta tässä tosiaan vielä katsotaan sitten taaksepäin kuukausi, ettei ole vasta kotiutettu, että tämä on tavallaan se, että nämä on tosiaan niin kuin sanottu hoitoon liittyviä, jotka on todettu sillä kyseisellä jaksolla sen 7-8 tunnin jälkeen, 3. hoitopäivän jälkeen. Ja sitten tosiaan, jos on tavallaan niin kuin tulonäytteessä, niin katsotaan, että onko kuukauden sisään kotiutettu. Sitten tosiaan niin kuin sanottu, voidaan tulla tosiaan toisesta sairaalasta. Se on mahdollista, tai sitten tosiaan niin kuin sanottu, ne avoinfektiot on niitä, että tosiaan niin kuin sanottu, niin on tosiaan niin kuin sanottu, niin tässä tosiaan niin kuin sanottu, niin se on saatu avohoidossa ja sitten johtaa sairaalahoitoon, eikä sitten ole tosiaan tätä edeltävää hoitojaksoa. Ja sitten tosiaan tässä on tämä mahdollisuus tämä vähän epäselvää, että se on todella niin kuin sanottu, niin se joskus vaikeaa määritellä, että mistä se on tavallaan saanut alkunsa. Ja tosiaan nämä, ainakin me voidaan palata vielä näihin epäselviin kohtiin tuossa myöhemmin, mutta tämä tosiaan tavallaan nämä tiedot näistä muista laitoksistahan on vähän huonosti käytettävissä ja se varmasti tuottaa ehkä enemmän pulmia. Nämä tiedot omasta laitoksesta on tiedossa, mutta että näet, että onko se tosiaan, onko tietoa, että on ollut muualla, niin mutta että nämä, jotka tulee suoraan tavallaan toisesta laitoksesta, ne on selvä, mutta että nämä on tavallaan, että jos on muualla oltu, niin sitä tietoa ei välttämättä saada, että ne voisit mennä sinne avopuolelle herkästi. No, tässä lasketaan näitä muutamalla eri tavalla. Me katsotaan tätä yleistä ilmaantuvuutta, eli nämä kaikki infektiot suhteutetaan näihin hoitopäiviin. Ja sitten me katsotaan näitä sairaalan omia infektioita ja suhteutetaan ne hoitopäiviin. Ja sitten me katsotaan myös tästä tulovaiheesta tätä vallitsevuutta sisäänkirjoitetulla potilailla ja vakavien osuutta. Ja samoin sitten voidaan katsoa myös, että mikä
osuus potilaista kuolee viikon tai kuukauden sisään. Ja meillä on nyt ihan sama on näitä raportteja, jotka kohta Teemu näyttää. Ja sitten näissä vakavissa infektioissa ja pitkittyneissä infektioissahan tänne meidän asiantuntijalaboratorioon voi lähettää näitä kantoja, jos kanta on viljelty ja jätetty, otettu talteen edelleenkin. Tämä tiedonkeruu niin kuin kenttien lukumäärän suhteenhan on pienempi tässä difficilessä. Meillä on tämä sairaalan nimi, ilmoitus, sen viite, hetu, ihan nämä samat potilaan nimi, sukupuoli, saapumispäivä sairaalaan. Tässä on ihan sama se kuin siinä meriviljelypositiivisissa infektioissa, että tämä on, jos se liittyy siihen kyseiseen jaksoon, tämä on selvä, se on sen jakson tulopäivä, mutta jos se tosiaan niin kuin sanottu, niin liittyy muuhun laitokseen tai aikaisempaa hoitojaksoa, niin se on kimurantimpi, mutta ettei siinä ei sitten auta laittaa muuta kuin se tulopäivä, jos muuta ei ole käytössä. Käytössä sitten meillä on tämä infektiopäivämäärä. Ripuli on voinut kyllä alkaa sitten tosiaan ennen kuin näyte on otettu useimmiten, mutta käytössä meillä on niin kuin helpoiten se näytteenottopäivämäärä. Et näissä voi olla kyllä sitä viivettä, mutta näytteenottopäivää käytännössähän se usein sitten kuitenkin on väistämättä. Sitten me kysellään tätä alkuperää, että se on oma sairaala tai muu laitos tai avohoito tai epäselvä. Ja sitten vastaavalla tavalla kuin veriviljely positiivisella puolella tämä sairaalan oma koodi tai ja erikoisalakoodi. Ja sitten meillä on näitä kriteereitä, että tosiaan niin kuin sanottu, niin minkä kriteerin tämä täyttää. Eli meillä on tämä ripulioste tai toksinen ja sitten tämä toksiinin osoitus, mutta sitten se on lisäksi tämä seuraamemmatroninen koliitti ja sitten tämä histologinen löydös, joka voi tuottaa skopian tai kolektomian tai ruumiinavauksen yhteydessä. Kysytään tätä kriteeriä ja sitten tässä on tämä, vielä tämä meidän vakavan infektion kriteerit, että on tämä tehohoito tai kolektomia. Tai sitten tosiaan ihan tämä difficile infektioon liittyvä kuolema. Tässä on tosiaan, niin kuin sanottu, niin vielä sitten ihan lopuksi tässä difficilessa on koottu näitä, kun me on aikaisemmin järjestetty näitä koulutuksia tähän difficileen liittyen, niin voidaan käyttää näitäkin slideja nyt hyväksi. Et me on näitä pulmia, nämä on osin liittyy myös niihin meriviljelypositiivisiin infektioihin, eli tämä on tämä. Nämä kohdat, tämä saapumispäivä sairaala, infektiopäivämäärä, osastokoodu, infektio alkuperällä ja uudelleen sisäänotto. Ja nämä on näitä kohtia, jotka tuottaa käytännössä ongelmia. Ja jos ajatellaan tätä saapumispäivää, eli se on se jakso, johon sen jakson alkaa saapumispäivänä, mihin tämä difficile liitetään. Eli ei ongelmaa, jos on kyseisellä jaksolla alkuunsa saanut, mutta tämä on tämä tavallaan niin kuin sanottu, niin tämä, jos se liittyy tosiaan edelliseen jaksoon. Mutta todella niin kuin sanottu, jos on toisessa sairaalassa tai avohoidossa, niin meillä ei auta muuta kuin laittaa sitten se tulopäiväsairaalaa, joka meillä on käytössä siitä teidän omasta sairaalasta luonnollisesti. No sitten tästä infektiopäivästä, niin tässä toivotaan oireiden alkua, mutta niin kuin sanottu, niin jos se on epäselvä, niin sitten se on tämä näytteenottopäivämäärä. Mutta että, niin kuin sanottu, niin siinä voi olla joskus aika laillakin viivettä, mutta ei voi mitään. Tämä on tämä useiten käytetty helpoin. Ja tästä osastokoodista, niin tässä on niin kuin veriviljelypositiivisella puolella. Tämä koskee sitä hilmakoodia kanssa, eli silloin jos on se saatu sillä kyseisellä osastolla se infektio ja sillä jaksolla, niin tietenkin se laittaa se osasto ja se vastaava hilmakoodi, mutta todella niin kuin sanottu, niin sitten jos on sitten tulonäytteessä, niin se pitäisi tosiaan laittaa sitten se mihin jaksoon se liittyy ja millä osastolla, että se tulee oikeaan paikkaan kirjattua. Mutta nämä on sitten nämä pulmat, kun potilaat siirtyy eri paikoissa ja mihin tämä liittyy, ja me on aina puhuttu tästä aikaisemminkin ja mietitty sitä vähän sillä, että missä nyt sitten pisimpään on ollut.
niin liittää sen sinne. Tai sitten jos tiedossa on joku diffisille epidemia jollain osastolla, niin sitä hän usein osaa liittää sen tavallaan sitten sen, että jos potilas siellä on ollut ja sen jälkeen sen saanut, niin sen sinne liittää. Että ei sitä tavallaan laiteta siihen paikkaan, missä sitä hoidetaan, koska se ei välttämättä ole sama. No, mutta sitten on tämä itämis aika kukaan tätä ihan tarkkaa tiedä, ja tässä on tätä samaa asiaa oikeastaan, mitä mä äsken jo tavallaan sanoin, että tosiaan niin kuin sanottu, niin että missä on niin kuin pisimpään ollut, tai sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin on jotain muuta syytä epäillä, että se on sieltä saatu alkansa, että siellä on ollut käynnissä tai tunnetusti diffisille ongelmaa, että tässä pitää vaan sitten käyttää omaa harkintaa. Ja tämä uudelleen sisäänotto todella, niin sanottu, niin tämä vanhuspotilaalla voi olla tosi vaikea arvioida. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että se johtuu sitten niin kuin diffisiilestä se uudelleen sisäänotto, eikä vaan jostain muusta syystä. Et muuten se ei tule niin kuin vakavaksi infektioksi. Se tarkoittaa sitä, että se on johtanut niin kuin sairaalaan hoitoon se diffisiile, mutta vanhuspotilaassa voi olla joskus vaikea määritellä. On tosiaan niin kuin sanottu, niin kannustettu ottamaan yhteyttä sitten jos on epäselvää. Eli tämä diffisiile, kuinka missä paikoissa tehdään diffisiile seurantaa? Teillä tehdään. Onko täällä tuttuja ongelmia? Tai onko ongelmia? No tai muita ongelmia. Menee nyt Anne-Marian aikaan tehty jo selväksi, että ei tehdä ongelmia. Me ratkaisitte ne. Niin, että meillä on selkeät. Niin, te olette vaan päättäneet. Niin, päätetty. Niin. Ja nyt yritän näitä uusiakin sit samalla viisiin. Että... Milattelinko tässä? Onko näistä samoista asioista ollut puhetta? No nyt... Ei ole vielä yhtään tapausta sattunut tälle. Niin, nyt ei ole vaan. Te olette vasta käyneet. Niin. Uusia vasta koulutetaan. Niin, mutta tässä nyt tuli vähän esille näitä, mitä ne pulmat voi olla. Joo, että... joo. Että varmaan niin omalla jaksolla, omassa sairaalassa saadut ei ole mikään ongelma. Mutta sitten on näitä, jotka on... Niin, jos tulee TK-puolelta. Niin. Ja onko ne ollut ekana meille ja sitten menneet TK-puolelle. Niin. Niin. Tätä on. Ja se on nyt tavallaan se, että ne tulee oikeaan paikkaan kirjattu, niin tavallaan sillä tarkkuudella, kun se nyt pystyy määrittelemään. Mm. Että tavallaan saa sen käsityksen, että onko meillä ongelmaa vai siellä ongelma. Joo. Onko teillä, nyt on, onko teillä PCR on? Tullut käyttöön. Se vasta nyt tulee käyttöön. Ihan nyt on sen kanssa, että nyt se pystyy. Niin. Joo. Että ja nythän tässä on sitten se, että jos tehdään sitä suoraa PCR, niin on sitten tavallaan, että laitetaanko mitään talteen ja viljelyyn. Jota sitten kuitenkin tavallaan jossain vakavissa keisissä varmasti kaivataan ja varmaan jossain epidemiatilanteessa voisi olla ihan hyvästä, että miten tämä tiedonkulku sitten kulkee sitten labran ja teidän välillä, niin se on se kysymysmerkki. Niin toisaalta tämä PCR, nyt kun se vaatii vain sen yhden kipon, ettei tarvitse olla putki sekä kipu, se helpottaa, koska sitten välillä tuli vastauksia, että siellä oli jompikumpi jäänyt pois. Just joo. Ja sitten kun se katsii, niin vaatii ja se pelkkä viljely ei riitä, niin aivan. Sekin vielä. Joo. Ole hyvä siellä. Tästä klosteridimistä, niin kun tekee sen SAI-ilmoituksen, niin välillä kun mennään hakemaan sen mikrobin sieltä, niin siinä on toksiini positiivinen, mutta mikrobin nimenä ei ole sit sitä Clostridium difficile. Ja sitten se siinä on ok, mutta sitten kun sä lähdet tekemään sen siroilmoituksen ja sä valikoit sieltä sen Clostridium difficile, niin jos sulla on se pelkkä toksiini positiivinen siinä, niin se ei aina jatkaa siitä. Se pitää käydä poistamassa sieltä ja sitten lähteä täyttämään tuota lappua. Mutta sitten sulla ei tuossa kohtaa niin ole niin kuin valittunakaan sitä nimellistä mikrobia sinne edelliseen kohtaan, että tämmöinen ongelma. Aha, on. Joo. Olisiko se nyt sitten, että se on siinä... vaikea hahmottaa, että onko se sai ongelma. Joo, mutta näitä tulee niin ihan siis, en nyt voi sanoa paljon, mutta että ihan säännöllisesti. Aha. Tämä voi olla sellainen asia, että jos me käydään sitten tätä SAI-osiota ja suunnitellaan sitä SAI-koulutusta yhteistyössä Neotinen kanssa, niin me varmaan kaikkia näitä ilmoitusosioita tullaan käymään läpi, koska niin kuin sanottu, niin siinä yhteydessä varmasti voi otetaan tämä ylös ja huomioidaan. Mä oon esimerkiksi tehnyt silleen, että mä oon poistunut sen
toksinipositiivinen sieltä, sitten mä oon käynyt tekemässä sen siroilmoituksen siitä, ja sitten niin mä oon lähettänyt sen, ja sitten mä oon palannut siihen, ja käynyt laittamassa takaisin sen toksinipositiivinen, ja tallentanut sen, ja sitten laittanut menemään, koska se kuitenkin täyttää kaikki ne kriteerit niin sitten niin kuitenkin. Sen, mutta se ei vaan laske tekemään sitä. Laitetaan, joo. Juu, toki. Mutta todella niin kuin sanottu, niin näitä niin kuin ilmoitusten tekovaikeuksia tai sitten näiden nimittäjän tietojen lähettämisvaikeuksia, niin käydään niitä tosiaan läpi, kun tosiaan me jutellaan tuon Neotinen kanssa ja mietitään sitä koulutusta. Ja me varmaan joudutaan käymään niitä sisältöjä läpi ennen kuin tätä koulutusta järjestetään. Ja samassa yhteydessä niin näitä pulmia, mitä siinä tekijässä on, niin varmaan koitetaan kartoittaa siinä samassa yhteydessä. Jep. Mä kerron sitten lyhyesti vielä Difficilen näistä kuittausviesteistä, mitä niissä on pakollisista kentisten raporteista. Ja niin kuin tämä Difficilen tiedonkeruusisältö on yksinkertainen, niin myös nämä kaikki kuittaus ja muut asiat on yksinkertaisempia. Pakolliset tiedot on paljon samaa, mitä näissä muissakin. Sairaalan numero, ilmoituksen juokseva numero, henkilötunnus, sukupuoli, sitten on infektiopäivä. Infektion alkuperä on pakollinen, erikoisalakoodi ja sitten Difficile infektion kriteerit. Ja jos joku noista puuttuu, niin yksittäinen ilmoitus ei lataudu ja siinä samalla ei ne muutkaan lataudu. Ja sitten on, jos infektiopäivä sattuisi olemaan ilmoitettu tulevaisuuteen, niin siitä tulee myös virhe. Huomioita ei tule paljon. Jos erikoisalakoodi ei ole virallisen ilmakoodin mukainen, niin siitä tulee huomio. Ja jos sitten saapumispäivä sairaalaan ja infektiopäivä ei ole loogiset, niin siitä tulee huomautus. Tässä on mallia, miltä se näyttää samalta kuin noin muutkin. Kuittausviesti siis onnistuneesta latauksesta. Siinä on kustakin Difficile-ilmoituksesta nämä sairaalan numero, infektiopäivä, sitten se juokseva numero, mikä on sain antama, ja sitten se ilmoituksen tunnus, joka on se numero taas Siron tietokannassa. Ja sitten mahdolliset huomiot. Tässä on yhdestä oikeasta ilmoituksesta esimerkki, että infektiopäivä on edeltänyt saapumispäivää. Ne on heittänyt yhdellä päivällä. Ja sitten nämä Difficile-raportit toimii samalla tavalla kuin nämä kaksi muutakin seurantaosiota, mitä esiteltiin. Siinä on aika ja sairaala ja sitten näiden lisäksi erikoisala, jonka voi valita. Oletuksena näytetään niin kuin kaikki Difficile-infektiot riippumatta siitä erikoisalasta. Nämä taulukot on aika yksinkertaiset. Täällä on Difficile-infektioista tämmöinen yleinen ilmaantuvuus, jossa on kerrottu tämä potilaiden määrä, infektioiden määrä, hoitopäivät ja sitten siitä laskettu tämä ilmaantuvuus. Sitten on vakavien infektioiden ilmaantuvuus samoilla tiedoilla ja sitten sairaalasyntysten ilmaantuvuus. Sitten on vallitsevuus sairaalan tulleilla potilailla ja sitten on Difficilen seurauksista kaksi taulukkoa. Täällä on vakavien infektioiden osuus, määrä ja osuus. Sitten on vakavat infektiot ilman uudelleen sisäänottoa. Sitten on tehohoito, kolektomia, uudelleen sisäänotto ja sitten kuolema. Eli näistä on kaikista se infektioiden määrä ja sitten se osuus. Tähän mä olisin oikeastaan sanonut, että tässä just huomioitu tämä, että tämä uudelleen sisäänotto on semmoista vähän epämääräistä tietoa, eli sen takia tästä on kaksi eri versioita, että on sellainen, jossa se on otettu mukaan ja sellainen versio, jossa sitä ei ole otettu mukaan. Joo. Ja siinä oli Difficilen raportti, että se on yksinkertainen. Ja mä en tässä nyt näyttänyt Difficilen osalta statusraporttia, se toimii samalla tavalla kuin veriviljely, eli sieltä nähdään, missä minä vuosina te olette Difficile seurannassa mukana, voi valita, että onko mukana vai ei. Ja sitten samaan tapaan sieltä näkee hoitopäivät ja infektioiden määrän kuukausittain ja voi sitten kuitata vuosittain tai kuukausittain. Ja sitten näkee myös mahdolliset virheet, jos niitä on ollut. Et kaikissa kolmessa seurantaosiossa on se, missä minä vuonna olette mukana ja sitten se kuittaaminen. Mutta me lähetetään siitä sitten lisää tietoa, kun se on käytettävissä. Mä annan tästä Outille vielä tämän mikrofonin. No niin, eli tässä oli aika annos
Mutta niin kuin sanottu, niin osa porukasta sentään oli onneksi osin tutustunut näihin asioihin ja tehnyt, ja osa nyt on sitten opettelemassa. Ja ton, et mä uskon, että sit käytännössä se sitten vaan pikkuhiljaa, ja jos on vielä henkilö, jolta sitten kysyä, niin eikö se siitä lähde liikkeelle. Ja todella niin kuin sanottu, niin miten tämä tiedonsiirto, niin tämä aikataulu nyt on pikkasen auki. Mm. Auki, mutta että niin kuin sanottu, niin mä ymmärsin, että puhutaan nyt kuitenkin kuukauden sisään. Suunnilleen. Tavoitteena meillä on saada Sirossa yksi tekninen asia tehtyä, sen jälkeen nämä statusraportit teidän käyttöön, ja siinä yhteydessä ne web-raportitkin menee statusraporttien puitteissa mukaan. Ja sitten sen jälkeen me tehdään tämä ranking-listaus, että me laitetaan teille niinku sähköpostia näistä, että milloin on käytettävissä ja miten te sitten haette ne tarvittavat käyttäjätunnukset ja mitkä on ne web-osoitteet, joista te pääsette niihin. Onko kysymyksiä? Eli mutta ollaan yhteydessä ja kiva, kun pääsitte paikalle. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin näitä voi tosiaan niin kuin sanottu, niin porukka voitte mainostaa sitten, jos on sellaisia, jotka ei paikalle päässyt, jos on yhteistyökumppaneita omissa hygieniahoitaja niin kuin tiimeissä tai muuten, että tutustuvat sitten jälkeenpäin. Ja todella niin kuin sanottu, niin slaidit löytyy sitten. Me ilmoitellaan, kun ne on siellä verkkosivuilla käytettävissä. Kiitos. Kiitoksia. Ja myös niille, jotka siellä seurasi siellä muissa pisteissä. Niin.